tervetuloa Toimiksen joulujuhlaan. Kuuluuko tämän sinne taakse? Joo, Arikin kuulee. Lehdissä ei ollut mitään eikä netissä, mutta meillä on nyt joulujuhla. Nyt on joulu, ei kestä enää viikkoakaan, niin me mennään nyt tällä tavalla. Otan yhden Raamatun jakeen. Jesajan kirjan 9. luku ja 1. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valkeuden, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, niille loistaa valkeus. Profetia Jeesuksesta. Ja eräs teologian tohtori sanoi, että vanhassa testamentissa ei puhuta mitään Jeesuksesta. Ja siellä vasta puhutaankin. Mutta käydään rukoukseen. Kiitos Jumala tästä illasta ja me pyydämme Jumala sinun väkevää pyhän hengen läsnäoloa tähän iltaan. Laske pyhä henkesi niin voimallisesti, että me saadaan olla taivaallisen sateen alla. Jokainen saa kokea Jumala sinun kosketuksesi ja sen, että Jeesus sinä saisit kirkastua tänä iltana meille jokaiselle yhä enemmän ja enemmän. Siunaa Esaa siinä puheen muodossa tämän tähden pyhällä hengellä ja tulella, että se sana saa tehdä tehtävänsä niin kuin Raamattu meille lupaa. Siunaa meidän yhdessä olomme Jeesuksen nimessä. Aamen. Yksi tiedotusasia. Toimiksen ystäväkirje, sanotaan näin, niin se on sähköpostissa tänään lähtenyt jokaiselle, jolla on sähköposti. Mutta sitten tuolla pöydällä on saatavina versioita sitten, jos ei ole sähköpostia, niin se on sitten, sieltä voi ottaa. Ja sitten musiikkiryhmä tulee. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän, kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän siellä ollessaan, että Marian synnyttämisen aika tuli, ja hän synnytti pojan, esikoisensa, ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Ja sillä seudulla oli paimenia kerolla vartioimassa yöllä laumaansa, niin heidän edessään seisoi Herran enkeli, ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, sillä katson minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra, Raavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisillensa. Menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut
ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtain, löysivät Marian, Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Ja kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sen sanan, joka oli puhuttu heille tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkiskeli niitä sydämessänsä. Ja paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, minkä olivat kuulleet ja nähneet, sen mukaan kuin heille oli puhuttu. Otetaan. Lauletaan joulutyö juhlayö. Armoa ja rauhaa meille kaikille. Hiljennytään vielä rukoukseen. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan tässä niin kuin tyhjin käsin ja sydämin pyytää, että tule Jeesus. Herra, tule tähän tilanteeseen niin, että sinä olet tänäänkin tässä ja nyt elämän leipä meille. Isä, sinä näet meidän elämämme salatuimpaan saakka ja näet myöskin kaikki meidän huolemme ja ahdistuksemme. Ja Herra, me kannamme myöskin ne henkilöt, jotka eivät ole nyt tässä mukana syystä tai toisesta, ja pyydämme joulun rauhaa ja väkevää ja voimallista Jeesuksen läsnäoloa heidän jokaiseen elämäänsä. Siunaa myöskin meidän läheisiä, rakkaita, omaisia heidän elämän tilanteissaan. Ja Herra, me pyydetään, että sinä teet armotyötäsi jokaisen elämässä. Herra, niin, että kun pasuna soi, niin me saisimme perhekuntina nousta Herramme vastaan yläilmaan. Jeesuksen nimessä, aamen. Minä laitoin oikein vähän paperille. Yleensä mulla on vähän vaikeuksia tehdä etukäteen puheita ja pistää niitä paperille, mutta ajattelin, että me kuultiin niin ihanalla tavalla tämä meidän tutuksi tulleen jouluevankeliumi. Ja mulle tuli vaan sellainen ajatus, että voi olla joskus niin, että me liitetään nämä jouluevankeliumin sisältö tavallaan siihen joulutunnelmaan, joka meillä on kenties historiassa ja jo lapsuudesta saakka ollut. Ja siinä voi olla sitten sekin mahdollisuus, että ikään kuin se sisältö jää niin kuin koskettamatta, kun se liitetään ikään kuin siihen tunnelmaan. Mutta valtavaa sanomaa meille on siinä joulun tapahtumissa kerrottu. Ja ajattelen niin, että kuinka moni meidänkin rakkaassa kansakunnassamme tänä päivänä ymmärtää, mihin tapahtumaan joulu liittyy. Joitakin vuosia sitten kuulin tai luin jostakin sellaisen ajatuksen, joka niin sanottu maailman ihminen paheksui sitä, että kun kristityt ovat ikään kuin omineet itselleen joulunkin. Ja kun me katselemme sitä ympäristöä, missä me elämme tänä päivänä, ei tarvitse kauaksi mennä, kun tuonne eri liikkeisiin menee, niin siellä on tonttuukkoja jo pinopäin sillä tavalla, että minä joskus ajattelen, että minkähän vaikutuksen se teki, kun pysähtyisi siihen tonttuukkojen eteen, että se on Jeesuskin syntymässä taas. Siis me olemme kulkeneet niin kauaksi siitä, tai sanotaan näin, että maailma ja Jumalan seurakunta ovat kulkeneet jo hyvin pitkälle erilleen. En kuitenkaan näkisi niin, että olipa ne nyt pukit, kuuset ja joululahjat, niin ei ne sinänsä mitään pahoja asioita ole. Jos ne liitetään siihen, että ne kuvaavat sitä, että Jumalalla on hyvä tahto ihmiskuntaa kohtaan. Ja niin kuin tässä kuusessakin, sehän on sisäinen asia, jos me näemme, että tuo latva tähti kuvaa sitä tähteä, joka johdatti ihmiset kerran Jeesuksen luokse. Jos me näemme tämän kuusen
vihreän vehmän hyvän kuusen elämän puuna, joka meille Kristus on. Jos me näemme nämä valot Kristus valona, kyllä ne saa olla silloin symbolina meillä ihan muistuttamassa siitä joulun sanomasta. On varmasti hyödyllistä kuitenkin lähteä vähän kauempaa, että miksi ja mistä joulun sanomassa tosiasiassa on kysymys. Voisimme lähteä sieltä vaikka ihan roomalaiskirjeen 5.12. Siellä on kirjoitettu tällä tavalla: sen tähden, niin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat syntiä tehneet. Eli se, mistä joulun sanomassa on kysymys, siitä, että Jumalan poika tulee ihmisten kesken. Se juontaa juurensa ei vain Aadamiin ja Eevaan, vaan Raamattu sanoo, että jo ennen maailman perustamista Jumala oli näin suunnitellut. Saattaa olla, että joskus luemme tai kuulemme sellaisia ajatuksia ja mielipiteitä, että Jeesus tuli ikään kuin perustamaan uuden uskonnon. Näin ei suinkaan ole, vaan Jumala oli perustanut uuden uskon meille jo ennen maailman perustamista. Tässä sanotaan hyvin vakavia asioita. Synti ja kuolema. Me olemme niin tottuneet siihen, että me olemme tässä ja elämme tässä katoavaisuuden maailmassa, että me pidämme jo luonnollisena sitä, että me kerran synnymme ja kerran myöskin kuolemme. Mutta Raamattu yhdistää nämä kaksi asiaa yhteen. Synti ja kuolema. Ja kun Jumala lähetti ainosyntyisen poikansa, niin hän lupasi, että tämä poika tulee tekemään tyhjäksi perkeleen teot näillä molemmilla alueilla. Hän sovittaa syntiin langenneen ihmiskunnan ja hän tuo myöskin meille ikuisen elämän. Me uskovina tiedämme, kuinka äärimmäisestä vakavasta asiasta meidän ajallisen elämän päättymisessä, siis kuolemassa, on kysymys. On todella ilo ja valtava semmoinen sisäinen riemu siitä, että kun me saamme saatella jotakin tuntemaamme tai läheistä tai ystävää rajan yli ja me tiedämme, että hänen elämässään on ollut sellainen hetki, sellainen päivä, jolloin hän on saanut ikään kuin antautua Jumalalle ja sanoa Jeesukselle tahdon. Itse olen tässä uskon elämän aikana Herralta saanut muutaman kerran pienen vinkin siitä, millaista on lähteä ilman Jeesusta tästä elämästä. Ja kun Raamattu vielä sanoo, että siellä ei ole enää muutosta eikä vaihteen varjoa. Aivan niin kuin rikas mies liian myöhään, vaivoissa ollessaan, tuli herätykseen. Ja hänelle vastattiin siinä mielessä tylysti, että siellä on jo sellainen juopa, jota ei voida ylittää. Se juopa voidaan ylittää tässä ajassa. Tämän vuoksi Jumalan sana on meille kullan arvoinen, jos pidämme sen sellaisena. Herra sanoi siellä ensimmäisille langenneille ihmisille, joiden kautta siis synti ja kuolema tuli tähän maailmaan: minä panen vainon sinun ja vaimon välille, sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille, ja se on polkeva rikki sinun pääsi, ja sinä olet pistävä sitä kantapäähän. Se, että tämä maailma ja langenneessa tilassa oleva ihminen ja Jumalan lapset, he ovat jatkuvassa ja sovittamattomassa ristiriidassa, koska Jumala itse on asettanut tämän vastakkainasettelun
hän sanoi, että minä asetan vainon vaimon siemenen ja käärmeen siemenen välille. Vaimon siemen oli siis lupaus siitä ja enteili jo sitä, että maailman vapahtaja tulee syntymään vaimosta eikä enää miehen tahdosta. Eli on kysymys yliluonnollisesta syntymästä. Jesaja 7:14, sen tähden Herra itse antaa teille merkin, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Ei löytynyt ihmislasten joukosta kelvollista vapahtajaa ja lunastajaa, koska sovittajan uhrilampaan täytyi olla täysin virheetön. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että nyt saatana tulee, mutta minussa hänellä ei ole yhtään mitään. Jos Jeesuksella olisi ollut yksi synti, hän olisi joutunut kuolemaan oman syntinsä tähden, mutta hänellä ei ollut yhtään syntiä. Hän eli täysin synnittömän elämän. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meitä taivaallisissa kaikella hengellisellä siunauksella Kristuksessa. Niin kuin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään rakkaudessa. Jumalan ajatus, kun hän loi sinut ja minut, on alusta saakka ollut se, että hän toteuttaa sinussa ja minussa oman kuvansa. Lankeemuksesta huolimatta Jumalan tavoite ei ole lainkaan millään tavalla muuttunut. Ja hän tulee viemään sen päätökseen, että se kansa, joka kerran asuu Jumalan kirkkauden taivaassa, ja johon olemme saaneet nytkin kuulla saatella ikään kuin yhtä seurakuntamme jäsentä, ymmärrämmekö me ollenkaan, ajattelen, puhun itselleni, miten valtava asia on, että esimerkiksi tämä veljemme Ension kohdalla usko on muuttunut näkemiseksi. Hän saa nähdä Jeesuksen kasvoista kasvoihin. Ja ajattelen sillä tavalla, että kuinka valtava asia olisi, että kun me täällä elämän kipujen keskellä ja vastoinkäymisten keskellä saataisiin sisäiseen maailmaamme näkyä siitä, että me olemme kotimatkalla ja se päivä, se hetki, jolloin minä saan nähdä minun vapahtajani, se on kuulkaa valtava päivä. Siis ennen maailman perustamista, eli Jumala, tämä ei ollut Kolkata, ei ollut mikään hätäratkaisu, vaan ennen kuin hän loi tämän maailman, ja muistakaamme vielä se, että kenen kautta hän loi? Jeesuksen kautta hän loi tämän maailman. Aika erikoisesta persoonasta on kysymys. Olen aikaisemminkin sanonut ja uudistan sen vielä. Kun Jeesus kulki ihmishahmossa täällä näiden veljen kanssa ja kansan seassa, hän olisi voinut totuudessa pysyen sanoa, että pysähdytäänpä veljet tämmöisenä kirkkaana seesteisenä yönä katselemaan taivaan tähtiä. Hän olisi voinut sanoa totuudessa pysyen, että tiedättekö veljet, että minä loin nuo tähdet. Tästä on kysymys. Sen tähden myöskin se uhri, jonka hän antoi, riittää. Se riittää hänen luomakuntansa lunastamiseen. Raamatussa on kirjoitettu, että uhria ja antia et sinä, Herra, vaadi. Ja siellä Uuden testamentin puolella vielä mainitaan, mutta ruumiin sinä minulle valmistit. Siitä on joulussa kysymys. Jumala valmisti Jeesukselle sen ruumiin, jonka hän sitten antoi uhriksi sinun ja minun edestä. Ja tuossa jouluevankeliumissa erikoisesti puhuttelee se kohta, jossa sanotaan, että ensimmäiseksi Jumalan lähettiläät ilmestyivät paimenille. Kun me ajattelemme Raamattua, siellä Abraham oli paimen, Iisak oli paimen, Jaakob oli paimen, 12 hänen poikaansa olivat paimenia, tai 11 hänen poikansa, kun yksi oli siellä Egyptissä jo hallitsijana.
Mutta kun he menivät Egyptiin, niin sanottiin, että egyptiläisille paimenet olivat kauhistus. Niin on tänä päivänäkin, että sielun viholliselle sellainen ystävä, jolla on paimenen sydän, on kauhistus. Samaten Daavid otettiin sieltä paimenesta pedolta. Ei ollut valtiotieteellisiä opintoja eikä mitään muutakaan, vaan Samuel kysyi, kun hänen eteensä marssitettiin Iisain poikia, että eikö ole vielä ketään. No on siellä yksi siellä kedo, mutta se on siellä paimenessa. Tuokaapa hänet tänne. Ja niin Herra sanoikin myöhemminkin, että minä otin sinut kedolta lampaiden jäljistä ja tein sinusta kuninkaan. Kaikki nämä esikuvat alleviivaavat sitä, että Jeesuksen ja hänen omiensa suhde on paimenen ja lampaiden välinen suhde. Aivan samalla tavalla kuin lampaat ovat kykenemättömiä suojelemaan loppuun asti vihollisen edessä itseään, niin olemme mekin. Siksi me tarvitsemme paimenen, joka pystyy sen tekemään. Raamattu puhuu siitä, että kun Jumala katseli ihmiskuntaa, niin hänen kävi heitä sääli, koska he olivat niin kuin lampaat ilman paimenta. Ja tässä maailmassa ei ole muuta kuin yksi ainoa meidän sielujen paimen, joka on kiinnostunut sinun ja minun hyvinvoinnista, todellisesta hyvinvoinnista, hengellisestä hyvinvoinnista. Siitä, että me pääsemme kerran siihen kirkkauteen, jossa hän on iankaikkinen kuningas. Johanneksen kirjeessä sanotaan, jos me valkeudessa vaellamme niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme, että Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Olen aika vakuuttunut siitä, että tämä aika ja tulevat ajat ovat sellaisia aikoja, että Jumala haluaa yhdistää sydämen tasolla seurakunnan. Me emme kestä muuten. Me joudumme paineen alla. Raamattu puhuu siitä, sanottakoon nyt Danielin kirjan 7 vuoden jaksosta, jolloin alkuvaihe on ahdistuksen aikaa ja loppuvaihe on vihan aikaa. Ja paine ja ahdistus tulee lisääntymään uskoville sen tähden, että sielun vihollinen saa Jumalalta annetun valtuuden toimia räikeämmin tässä maailmassa. Ja hän tulee erottamaan, koska hän sanoi, että joka on saastunut, saastukoon edelleen, joka on pyhä, pyhittyköön edelleen. Olet onnellinen sinä, jos kuulut siihen joukkoon, jota Kristus pyhittää ja puhdistaa. Vaikka pesisit itsesi saippualla ja käyttäisit paljon lipeätä saastaiseksi, jää sittenkin sinun syntisi minun edessäni, sanoo Herra, Herra. Lähtökohta meidän jokaisen kohdalla on tämä. Me olemme kykenemättömät itse puhdistamaan itseämme Jumalan edessä. Tässä suuressa peruskysymyksessä me olemme tasapäisiä. Minusta on aivan ihana ajatella, että on yksi foorumi, jossa meidän ei tarvitse kilpailla eikä katsella lajitoveriemme puolen, että sijoitunkohan minä tuon ystävän yläpuolelle vai alapuolelle. Ei tarvitse mitään. Kaikki olemme syntisiä, kaikki olemme Jumalan kirkkautta vailla ja kaikki saamme lahjaksi sen vanhurskauden, joka meille on Kristuksessa. Ajattele. Se joukko, joka kerran on siellä Jumalan taivaassa perillä, on saanut lahjaksi vanhurskauden. Ja siihen tarvitaan alusta pitäen veren puhdistava voima. Me muistamme sieltä ihan ensimmäisen perheen kohdalla jo, kuinka Jumala oli todennäköisesti antanut ohjeet uhreista. Koska Aapelin uhri oli otettu karitsoista, hän oli lampuri.
eli oli jo viaton antanut henkensä alusta pitäen syyllisen edestä. Ja Kain taas oli tuomassa omia kättensä töitä ja niitä verettömiä uhreja. Ja Jumala katsoi Aabelin uhrin puoleen. Ja nyt Raamattu kertoo meille siitä, että kun Kristus meni oman verensä kautta kaikkein pyhimpään, hän ilmestyi sinne meidän hyväksemme. Sillä Kristuksen veri puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Eli Aabelin veri kertoo meille siitä, kuinka paljon ihmiskunnassa on tehty toinen toisillemme vääryyttä. Ja Raamattu sanoo niin vahvasti, että Aabelin veri huutaa sinne taivaisiin Jumalan puoleen. Kuinka paljon huutoa tänäkin päivänä maasta tulee sen tähden, että synti ja synnin kautta me kohtelemme toinen toisiamme rakkaudettomasti ja väärämielisesti. Mahdotonta on, että härkäin ja kaudisten veri voi ottaa pois syntejä. Sen tähden hän maailmaan tullessaan sanoo, uhria ja antia sinä et tahtonut, mutta ruumiin sinä minulle valmistit. Polttouhreihin ja syntiuhreihin sinä et mielistynyt. Silloin minä sanoin, katso, minä tulen kirjakääröön, minusta on kirjoitettu tekemään sinun tahtosi, Jumala. Ja siellä psalmeissa sanotaan myöskin, että sinun tahtosi, minun Jumalani, minä teen mielelläni. Raamattu sanoo, että Jeesus, vaikka hän oli Jumala, hän tyhjensi itsensä. Siis hän istui maailman kaikkeuden valtaistuimella. Hän oli luonut tämän aineellisen maailman miljardeineen tähtisumuineen. Ja hänen kauttaansa on kaikki näkyväiset ja näkymättömät luotu, ja hän istui valtaistuimella, ja hän riisui nämä kuninkaan varusteet. Ja sanotaan, että hän tuli tänne ihmisten keskelle, ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin sinä ja minä. Joissakin Jeesusta ja opetuslapsia kuvaavissa kuvissa näyttää siltä, että Jeesuksella oli niin kuin vähän klooriaa pään päällä ja että hänellä oli puhtaammat vaatteet kuin muilla. Hän oli ihan tavallinen ihminen. Ei hän eronnut millään tavalla näistä muista veljistä. Kun hän oli siellä kotikaupungissa Nasaretin synagogassa, niin siellä kun Jeesus luki tämän Jesajan kirjan kohdan, jossa profetoitiin hänestä ja hän sanoi, että tietäkää, tänä päivänä tämä kirjoitus on käynyt toteen. Niin siellä oli niitä, jotka sanoivat, että miten se on mahdollista. Me tunnemme hänen vanhempansa ja sisaruksensa. Eikö tämä ole se rakennustyömaa? Raksalla hommissa. Hän oli niin tavallinen, että siihen hänen loukkaannuttiin. Koska hän tyhjensi itsensä. Hän tuli ikään kuin valepuvussa ihmisten keskuuteen tuomaan Jumalan sydämen, luonteen ja rakkauden ihmisten keskelle. Ja jossain psalmin kohdassa sanotaan, että minä odotin sääliä, mutta en saanut. Ei sen tähden, että hän olisi ollut egoisti, vaan sen tähden, että hän olisi nähnyt, että hänen luomansa ihminen kuvastaa hänen luonnetta. Hänellä on kyky sääliin. Me tiedetään, että tuolla aika ajoin, kun erilaiset despootit tulevat hallitsemaan ihmiskuntaa, niin kuin tänäkin päivänä on niitä yksinvaltiota, ennemmin tai myöhemmin aina paljastuu se, pedon luonne, langennut ihmisluonto, jossa ihmiselämää ei kunnioiteta. Kirjakääröön on minusta kirjoitettu. Ja Jesaja 5.3. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Nyt kun ajatellaan sitä, että voitko kuvitella muunlaista Jumalaa kuin pyhää Jumalaa, joka vihaa syntiä. En minä ainakaan voi ajatellakaan, että Jumala olisi sellainen, joka ei olisi pyhä ja joka ei vihaisi syntiä. Ja niin ymmärrän, että Jeesus oli ikään kuin sellainen ukkosen johdatin.
Jumalan kaikki se hirvittävä viha, mitä hän kokee syntiä kohtaan, osui juuri häneen Golgatalla. Ajattelen näin, että tässä ajassa saviaivoilla, jos Jumala ei ilmoita, en koskaan ymmärrä sitä tuskaa, jonka vapahtajamme on käynyt läpi helvetin ahdistuksia ja mitä kaikkea siihen on liittynyt. Mutta ymmärrän, että kun ilmestyskirjassa puhutaan, että siellä on joukko taivaassa, joka sanoo, että tämä tapettu karitsa on arvollinen saamaan kaiken ylistyksen, kiitoksen ja kunnian. Kaiken kiitoksen, ylistyksen ja kunnian. Ja ajattelen niin, että kunpa tässä ajassa minun sydämessäsi alkaisi jo soida ne sävelet, jotka ovat taivas säveliä, jossa minä kunnioitan minun vapahtajaan. Kiitos Jeesus, että sinä olet uskonto, sinä olet persoona, joka tunnet, koet ja joka on paljastanut myöskin sydämensä tuntoja monella tavalla Raamatussa. Häntä piinattiin, hän alistui siihen eikä suutansa avannut, niin kuin karitsa, joka teuraksi viedään, niin kuin lammas, joka on ääneti keritsijänsä edessä, niin ei hän suutansa avannut. Jos hän olisi avannut sen, kukaan ei olisi voinut tuomita häntä syylliseksi. Ihmisen langenneen ihmisluonnon vihamielisyys Jumalaa kohtaan sai esteettä tulla esille. Ahdistettuna ja tuomittuna hänet otettiin pois, mutta kuka hänen polvikunnastaan sitä ajatteli? Sillä hänet temmattiin pois elävien maasta, minun kansani rikkomuksen tähden kohtasi rangaistus häntä. Hänelle annettiin hauta jumalattoman joukossa, mutta rikkaan tykö hän tuli kuoltuansa, sillä hän ei ollut vääryyttä tehnyt eikä petosta ollut hänen suussansa. Mutta Herra näki hyväksi runnella häntä, lyödä hänet sairaudella. Jos sinä panet hänen sielunsa vika uhriksi, saa hän nähdä jälkeläisiä ja elää kauan. Ja Herran tahto toteutuu hänen kautta. Isä meidän rukouksessa, tapahtukoon sinun tahtos. Ainoa henkilö tässä ihmiskunnan historiassa on Jeesus Kristus, joka on toteuttanut tämän isän tahdon. Ja nyt, jos me panemme hänen sielunsa vika uhriksi, niin silloin isän tahto toteutuu myöskin sinun elämässäsi, koska hänen pyhyytensä, hänen hyvä tahtonsa luetaan sinun hyväksesi. Niin Pilatus sanoi hänelle, sinä siis kuitenkin olet kuningas. Jeesus vastasi, sinäpä sen sanoit, että minä olen kuningas. Sitä varten minä olen syntynyt, sitä varten maailma on tullut, että minä todistaisin totuuden puolesta. Jokainen, joka on totuudesta, kuulee minun ääneni. Mutta meidän ihmisten, siis langennut maailma, on niin vääristynyt, ettei se siedä kuunnella totuutta. Raamattu sanoo, että jokainen, joka haluaa jumalisesti elää Kristuksessa Jeesuksessa, joutuu vainottavaksi. Minkä tähden? Sen tähden, että on olemassa käärmeen siemen ja vaimon siemen Kristus. Ja sillä on sisältö, sillä on merkitys. Kun me ymmärrämme, että Jumala Jeesus Kristus jätti valtaistuimensa ja tuli meidän keskuuteemme, miten vääristynyt on se kuva, kun me pannaan joulun rekvisiitaksi tonttuukkoja ja Petteri Punakuono. Koko olemassaolon ydin on siinä, että Jumala toimii, Jumala on luonut ihmiset ja Jumala on lunastanut ihmiset. Ja molemmat täytyy kuulua siihen, että meissä toteutuu se, että meistä tulee Jumalan kuvia. Sekä luominen että lunastaminen. Ja jos jompikumpi puuttuu, niin tämä tavoite ei toteudu. Raamattu puhuu valtatiestä, jossa vain lunastetut saavat kulkea. Se on heitä varten. Lunastetut. Kukaan ei voi veljäänsä ostaa, sillä sen hinta on sieluansa, sillä sen hinta on ylenkallis. Siihen tarvitaan Jumalan teko.
Kun aika oli täytetty, lähetti Jumala poikansa vaimosta syntyneen, lainalaiseksi syntyneen, lunastamaan lainalaiset, että pääsisimme lapsen asemaan. Ja koska te olette lapsia, on Jumala lähettänyt meidän sydämeen poikansa hengen, joka huutaa appua, isä. Tämä on aikamoinen prosessi, että sinun ja minun sydämessä tulee isä-lapsisuhde. Me luonnollinen ihminen vänkää niin helposti siihen suuntaan, että tässä tulisi jonkinlainen uskonto. Eikä olisikaan se, että isä, minulle kuuluu tänään tätä ja tuota ja niin edelleen. Että meidän ei tarvitsisi olla niin kuin, jotenkin semmoisissa tunnoissa, että Jumala nyt nippanappa minut jotenkin hyväksyy. Mutta kun minulla on näitä vajauksia ja virheitä, niin eihän kovin... Mä oon vähän niin kuin siellä periferiassa. Mutta tiedätkö sinä olet, kun sinä olet Kristuksessa, sinä olet hänen sydämellään kaikkein pyhimmässä. Ja Jumalan tahto ja hänen rakkautensa sinun elämässä voi esteettä toteutua, koska hän on sovittanut sinut oman poikansa kautta. Niin puhdistetaan lain mukaan miltein kaikki verellä, ja ilman veren vuodatusta ei tapahdu anteeksi antamista. On siis välttämätöntä, että taivaallisten kuvat tällä tavalla puhdistetaan, mutta että taivaalliset itse puhdistetaan paremmilla uhreilla kuin nämä. Kristus ei mennyt käsillä tehtyyn kaikkein pyhimpään, joka vain on sen oikeaan kuvaan itse taivaaseen nyt ilmestyäkseen Jumalan kasvojen eteen meidän hyväksemme. Jumala on antanut todistuksen siitä, että hän hyväksyi poikansa sovitustyön, miten nostamalla hänet kuolleista. Ajatelkaa, kun tämän maailman viisaat pitävät kristinuskoa jotenkin vähän vanhanaikaisena tarinana. Samanaikaisesti työskennellään, että millä voitaisiin selviytyä erilaisista epidemioista ja pandemioista ja sairauksista. Koko aika on tarjolla ikuinen elämä Kristuksessa, Jeesuksessa. Nämä on aivan eri kategorioissa. Jumala tarjoaa meille ikuisen elämän Kristuksessa Jeesuksessa. Tämä on niin kova tarjous, että voi meitä, jos me kulkeudumme tämän tarjouksen ohitse. Eilen viimeksi puhelimessa juttelin itselleni hyvin läheisen ihmisen kanssa. Hän itki puhelimessa, että miten me voisimme pelastaa enemmän ihmisiä. Miten voisimme pelastaa enemmän ihmisiä? Tämä maa on saastutettu veljien verestä. Ja lisää verta tulee. Ja syy on siinä, että tämän nykyisen maailman takana masinoi Jumalaa vastaan noussut paha henki. Nykyajan tiedeuskoinen ihminen pitää melkoisena huuhaana, jos me kerromme, että tiedättekö. Perkele, josta on sanottu, että hän oli täydellinen viisaudessa ja kauneudessa. Ei hän ole vain semmoinen sarvipäinen tyhmä. Hän on täydellinen viisaudessa ja kauneudessa. Sen tähden hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomia. Me olemme sotatilassa, mutta me emme näe sitä, ellei Jumalan henki anna meille ilmestystä siitä. Koska siis lapsilla on veri ja liha, tuli hänkin niistä yhtäläisellä tavalla osalliseksi, että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, se on perkeleen, ja vapauttaisi kaikki ne, jotka kuoleman pelosta kautta koko elämän olivat olleet orjuuden alansa. Pienet lapset jo heräävät muutaman vuoden ikäisenä siihen todellisuuteen, että tässä maailmassa on kuolema.
ja alkavat kyselemään 4-5 ikäisenä kuolemasta. Niin kuin oma lapseni muutaman vuoden ikäisenä sanoi, että nyt isi tulee paha. Haluaisitko sinä, että minä vai sinä kuolisit ensin? Nyt tulee paha. Ihmiselämää varjostaa läpi elämän se todellisuus, että kuljen kohti kuolemaa. Saarnaajan kirja. Kuinka realistinen kirja se on? Miksi se ei saa pysäyttää meitä ihmisiä siinä, mitkä meidän elämämme tavoitteet ovat? Kun me teemme, niin kuin Jaakobin vai Juudan kirjassa sanotaan, että me matkustamme siihen ja siihen kaupunkiin. Teemme kauppaa ja saamme voittoa. Mikä te olette? Savu, joka hetken näkyy ja sitten haihtuu. Kun pitäisi sanoa, että jos Jumala suo, minä teen tuon taikka tämän. Otan vielä yhden tähän loppuun sellaisen metaforan, jos näin hienosti sanotaan. Puhutaan Jaakobin ja Raakelin kohtaamisesta. Se on jännä juttu, että Raamatussa on hyvin paljon merkittäviä kohtaamisia kaivolla. Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin kohdalla ja Syykkärin kaivolla. Ne tapahtui kaivolla, koska niillä on meille havainto-opetusta. Ja yksi kaivon kohtaaminen on tässä, kun Jaakob lähti etsimään tai lähti pakenemaan veljänsä Eesalta Laabanin luokse. Niin kun hän tulee sinne, niin katso, hän huomasi kedolla kaivon ja katso, sen ääressä makasi 3 lammaslaumaa, sillä siitä kaivosta oli tapana juottaa laumoja. Ja kaivon suulla oli suuri kivi. Sen tähden annettiin kaikkien laumojen kokoontua sinne ja sitten vieritettiin kivi kaivon suulta ja juotettiin lampaat, jonka jälkeen kivi taas pantiin paikoilleen kaivon suulla ja Jaakob sanoi heille, veljeni, mistä te olette? He vastasivat, Harranista olemme. Hän kysyi heiltä, tunnetko Laabanin Nahorin pojan? He vastasivat, tunnemme. Ja hän kysyi heiltä, voiko hän hyvin? He vastasivat, hyvin hän voi, ja katso, Raakel, hänen tyttärensä, tulee tuolla lammasten kanssa. Hän sanoi, vielä on täysi päivä, siis Jaakob sanoi, ja liian aikaista koota lauma, juottakaa lampaat ja viekää ne takaisin laitumelle. He vastasivat, emme voi ennen kuin kaikki laumat ovat koolla ja kivi on vieritetty kaivon suulta ja sitten juotamme lampaat. Hänen vielä puhuessaan heidän kanssaan tuli Raakel isänsä lammasten kanssa, sillä hänen oli tapana olla paimenessa. Kun Jaakob näki Raakelin enonsa Laabanin tyttären ja enonsa Laabanin lampaat, astui hän esiin, vieritti kiven pois kaivon suulta ja juotti enonsa Laabanin lampaat ja Jaakob suuteli, Raakeli korotti äänensä ja itki. Ja sitten Markus 16.1. Kun sapatti oli ohi, ostivat Maria Magdalena ja Maria Jaakobin äiti ja Salome hyvänhajuisia yrttejä mennäkseen voitelemaan häntä. Ja viikon ensimmäisenä päivänä he tulivat haudalle ani varhain auringon noustessa ja he sanoivat toisilleen, kuka meille vierittää kiven hautakammion ovelta? Ja katsahtaessaan ylös he näkivät kiven pois vieritetyksi. Se oli näin hyvin suuri. Raamattu puhuu myöskin kaivoista ja kuopista, jotka ovat vedettömiä. Mutta tässä on vettä, mutta siinä on yksi este, siinä on suuri kivi. Eikä ole vielä aika ottaa pois tuota kiveä, joka estää lampaiden juottamisen. Muistamme sieltä, kun Israelin kansa lähti Egyptistä liikkeelle ja tuli Maaraan, niin he alkoivat siellä valittamaan, että vesi on niin karvasta, että sitä ei voi juoda. Ja niin Mooses otti puun, heitti veteen ja siitä tuli juotavaa vettä. Me tiedetään, että tuo puu oli ristinpuu. Jumalan laki ilman armoa, ilman ristiä on karvasta juotavaa.
aivan niin kuin me ymmärrämme sen, että laki noudatettuna suojelee elämää, mutta rikottuna siitä tulee meidän tuomarimme. Ei se sen monimutkaisempi asia ole. Sen tähden laki, Raamattu sanoo, että laki saa aikaan vihaa, koska me kaikki olemme sen rikkoneet ja siitä on tullut meille tuomari. Siksi me tarvitsemme sen suloisen ristin puun, joka heitetään siihen Jumalan sanan veteen. Samaten me tarvitsemme Jaakobin kaivon tilanteessa Golgatan sanoman, että tuosta Jumalan sanan vedestä tulee juotavaa vettä ja voimme juottaa lampaa. Sen takia me tänäänkin tässä voimme olla tässä ikään kuin juomassa Jumalan sanasta, koska tämä kivi on vieritetty pois. Jaakob ja Raakel tekivät sen yhdessä. Raakel on tuo suuri synnyttäjä, joka synnytti Kristuksen. Joosefin tuon Kristuksen esikuvan. Mutta Israelin kansana tuo kansa on synnyttäjä, joka on synnyttänyt meille Kristuksen. He ovat poistaneet sen, niin kuin tässä sanottiin sitten Markuksen evankeliumissa, että kuka vierittää kiven hautakammion suulta. Ellei olisi taivaasta puututtu, meidän kenenkään haudan suulta ei vieritettäisi sitä kiveä, joka toisi ylösnousemusaamu. Ja tässä sanotaan, että kun he tulivat, niin he näkivät kiven pois vieritetyksi. Kaikki on valmista. Kivi on vieritetty pois haudan suulta ja ylösnoussut taivaaseen korotettu Kristus odottaa lähtökäskyä, milloin isä minä haen seurakuntani, jonka minä verelläni ostin. Ja voi kumpa me saisimme sen armon, että me opettelisimme jo tässä ajassa niin, että Pyhä Henki vaikuttaisi meissä, että me emme vikoilisi toinen toisiamme, emmekä katsoisi ja arvioisi lihaa mukaan toinen toisiamme, vaan näkisimme Pyhän Hengen kautta karitsan kalliisti ostaman joukon ja alkaisimme kunnioittamaan ja arvostamaan toinen toisiamme. Minä uskon, että tämä nyt on inhimillistä spekulaatiota, mutta uskon, että taivaassa voi olla jo aikamoinen jännittynyt tunnelma siitä, kun Jumala tuo toisen kerran esikoisensa maailmaan. Kyllä minä jännittyneenä odotan sitä hetkeä, koska eihän tämä arki nyt omassakaan elämässä, niin ei se nyt mitään niin juhlaa ole. Jumala antaa meille jokaiselle sitä kölilastia tarvittavan määrän. Mutta silloin, kun hän on ottanut meidän hoitaakseen, hänellä on hyvät tarkoitukset. Se, mitä paimenille sanottiin siellä kedolla, niin kuin me tiedämme, tai historian mukaan oli niin, että nämä paimenet paimensivat niitä lampaita, joita käytettiin uhritoimitukseen Jerusalemissa. Siitä on vain 8 kilometriä matkaa Jerusalemissa. Heille ensimmäiseksi näytettiin se lammas, uhrilammas, josta heidän paimentamansa lampaat olivat vain esikuvia. Sillä Raamattu sanoo, että mahdotonta ottaa härkää ja kauriste veri ottaa pois synteillä. Niissä on vain muistutus meille synneistämme ja siitä tavasta, kuinka Jumala ottaa pois maailman synnin lähettämällä tänne oman rakkaan poikansa. Ja kun siellä profeetan kautta tuli se sana, että sinun tahtosi minun Jumalani, minä teen mielelläni. Jeesus tiesi, mihin hän tulee, että hän ei tullut piknikille eikä huvimatkalle, vaan hän tuli hirvittäviin kärsimyksiin. Mutta rukous on se, että sydämessäni nousisi suuri kiitollisuus. Ajallisen elämän keskellä on monenlaisia päiviä, on ahdistuksen päiviä, on kapinapäiviä ja mitä tahansa. Mutta Raamatussa on sellainen kohta, jossa sanotaan, että nosta minut jalkani kalliolle, joka on minulle liian korkea. Kun Jumala on nostanut sinun jalkasi Kristus kalliolle, niin
niin uskon, että me pääsemme perille. Jumala siunatkoon meidän joulun aikamme. Rukoillaan vielä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä tulit. Sinä jätit sen kirkkauden. Mutta sinä sanoit, että sinä tulet ja haet meidät sinne, missä sinä olet, että me näkisimme sinun kirkkautesi. Herra, se on suloinen kirkkaus. Kun meillä on iankaikkisuudessa kuningas, joka on hiljainen ja nöyrä sydämeltänsä, täynnä armoa, täynnä totuutta. Herra, sinne me haluamme. Täältä ajan vaivojen keskeltä. Isä, me oikein rukoillaan sitä, että sinä voisit meidän sydämemme kiinnittää siihen yhteen, että meidän ei tarvitsisi tukehtua maailman kanssa, kun Raamattu sanoo, että me saadaan nostaa päämme, kun nämä alkavat tapahtua. Me saamme nostaa päämme sinua kohti. Kiitos Jeesus, että sinulla on hyvä tahto ihmiskuntaa kohtaan. Auta seurakuntaasi niin, että saisimme täyttyä sinun sanallasi, sinun hengelläsi, olla kirkkaana majakkana tässä maailman ajassa. Herra, sinä rakastat sitäkin maailmaa, joka on vielä ulkopuolella. Herra, varusta meidät taistelun päivää varten. Kiitos tästä joulusta, Jeesus. Ja siunaa vielä meidän rakkaitamme, puolisoitamme, lapsiamme, lastemme lapsia. Isä, me rukoilemme sitä, että meistä on vielä monta, jotka hätäilemme sitä, että entä jos tapahtumat vyöryvät ja he eivät vielä tunne Jeesus pelastustietä. Herra, pelasta meidän rakkaitamme. Kiitos Jeesus, että me saadaan jäädä viettämään joulua. Ei tonttuukkojen, vaan Kristuksen kanssa, Jeesuksen nimessä. Aamen.